Kiitos vaan saunasta. Olepa hyvä vaan. Ahaa. Mitä? Pitäisikö panna makkarat grilliin? Joo. En oo syönytkään makkaraa aikoihin. Miten sähköllä vai kaasulla kanssa? Ei, kun pallogrilli. Tiedät, kun mä kokosin sitä grilliä, niin ei ne ohjeet pitänyt ollenkaan paikkaansa. Oi hittolainen. Niin, tunti meni siinä kootessa, kun jouduin purkamaan sen, kun oli unohtanut ton... älä nyt, mikä se on toi... no siis nää... Prikaat, niin. Prikaat olin unohtanut, joo. Oi hitto. Mitä? Kuule,